Jäässä on. Jäässäpä hyvinkin on koko järvi mennyt jäähän. Tuommoinen kirkas jääpeite. Aurinko paistaa tosi hienosti. Toi jää pitää tuommoista ääntä, joka ei ehkä kuulu tässä videolla kuitenkaan. Joo, niin se vaan on, että pakkasta on. En kattonut kuinka paljon, mutta yöllä on ollut kuitenkin kylmä. Hienosti toi aurinko paistaa tuolta tosi upeasti tuolta puitten takaa ja värjää tätä maisemaa. Tää on hieno maisema. Täytyy ottaa ihan tästä kuvaa.